No niin, tervepä terve, ja nyt onkin tämä toinen näistä Little Pizzoista, eli tuota, nuo, ne on viime keskiviikkona tullut tuota, nuo, tosiaan oli siinä lähessäni. Eli nyt on tosiaan Stone Baked Pizza, hummus ja grilled vegetables. Katsotaanpa täältä, niin tuossa on näitä, arvot on siinä. Katsotaanpa täällä, jos sitä saisi selvä, niin tuossa on nuo, mitä siihen on käytetty. Ja tuota, tässäpä on sitten itse tämä vertailu, niin meikäläisin käsi tuohon. On tää isompi kuin se aikaisempi, mutta tää ei ole sitten taas niin paksu tämä tuote, että tuota noin. Mutta joo, ei kai siinä. Nyt mulla ei tähän pizzaa niin oikeastaan olekaan, niin juurikaan oikeastaan voi sanoa, että ei tuotteita oo tähän laittaa, kun nämä meni siihen edelliseen. Mutta katsotaan tosiaan se makuuhomma seuraavaksi, niin näillä sitten. No niin, tässäpä on valmis tuota, ja mä nyt ajattelin, että kun tää nyt sitä kylmäsavulohia tuotetta on nyt viljelty, niin mä annan nyt sitä tähänkin sitten, mutta tuota. Ensimmäinen oli, kun otin uunista ulos, niin aivan älyttömästi niinku tuoksu sipuli. Ja näyttäis vähän siltä, että aika isoja paloja on sipulia tässä, että noin. Mutta joo, otetaan tosta niin maistiaiset, niin koitan pitää tämän videon lyhyenä, niin katsotaanpa tosta niin eka apuraasu. Jaha. Tosiaan tasan 12 minuuttia pidin tuossa uunissa, että ihan riittävä aika. Kuten kuuluu, niin ihan hyvä rapia pohja tuli. Mutta joo, arvosana. Normi. En minä anna kuin kakkosen. No vähän semmonen pettymys on tämä. Tämä kyllä, mutta katsotaanpa sitten tälle kylmäsavulohjelle, että mitä se sanoo sitten. No joo. Kyllä täällä sinne kolmoseen pääsee. Ehkä 2/3. Arvosanakin tuolla, ja en tiedä, joku joka tykkää kasviksista, niin saattaa saada jotakin enempi, mutta ei ollut ihan meikäläisen makkuun tämä pizza, että noin. Mutta joo, ei huono kumminkaan, että tosi hyvin onnistui tuo pohja, ja kyllähän tämäkin syöpi. Mutta joo, semmonen pizzatesti oli tällä kertaa, ja mä jatkan sitä testihommaa, niin perjantaille tulee sitten uusi. Nyt ei sitä kauppakasivideota tullutkaan, mutta eikä se haittaa. Mutta joo, kiitos kun jaksoit kahtua, ja muistahan tilata kanava. Kiitos ja näkemiin seuraavaan videoon.